Tarina kertoo kadonneesta lajista. Puuttuvasta linkistä ihmisen ja eläimen välillä. Vuosisatoja hän on ollut piilossa. Mutta vihdoinkin hän lähestyy meitä. Ja on valmis löydettäväksi. Ei tullut. Anteeksi. Hei, sinäkö puhut? Kyllä, ja kirjoitan. Kaunossa en ole kovin vahvoilla, vaikka peukut toimii, niin nää nakkisormet. Tässä on herra Linkki. Vähän kuin puuttuva Linkki. Ei kun en mä taju. Valtavan kokoinen otus. 2,5 metriä. 300 kiloa. No, korkeintaan 2,80. Tää turkki saa näyttää mut isommalta. Se kato johtaa vähän, se vähän johtaa harhaan, eikä se oo kiva. Linkki menneisyyteemme. Ai. Ja yhteytemme nykyisyyteen. Ai. Sekä silta tulevaan. Hetkinen. Sanoin, niin kuin ymmärtäisin, mutta en mä ymmärrä. Well, tänä kesänä. Mulla on serkkuja maapallon toisella puolella. Vie mut sinne. Tunnen salatiet vuorten läpi. Onko täällä kuuma? Anna mennä vaan. Avaa kunaa. Huhko helpotti. Hänen lajitoveriensa etsintä. Tuon tullessani todisteet vuosisadan löydöstä. Paisuu seikkailuksi. Joka saa myyttiset mittasuhteet. Se on sinun hommasi. Haiseeks mun henki? Tässä on huippujengi Himalajalla. Heitä minut ylös. Sä voit kyllä olla vähän painava. Höpsis. Nyt kaikki likoon. Paha sano, kenestä se jäi kiinni. Kokeillaan vielä. Tulossa elokuvateattereihin.